Joo. Mitkä olivat ensimmäisiä ajatuksia, kun kuulit, että sinun on lähdettävä sotimaan kotimaan puolesta? No minä olin hyvin innokkaasti ollut sotimassa pikkupojasta asti, koska silloin jo ennen kuin talvisota alkoi, niin se maailman tilanne oli semmoinen uhkaava niin kuin vähän nykypäivänäkin, että oli odotettavissa mitä tahansa ja niin me suojeluskunnan poikaosastossakin saimme sitten ihan sotilaallista koulutusta niin, että me siis harjoittelimme ampumista ja sulkeisia niin kuin armeijassa ja sitten olimme ihan suorastaan taisteluharjoituksessa maastossa, että me saimme pikkupoikina jo sotilaskoulutuksen ja sillä tavoin myöskin se innostus sotaan oli jopa ehkä tarpeettomankin suuri, että ei meitä mitenkään väkisin lähetetty, vaan päästettiin sitten sotaan. Kuinka kauan olit rintamalla? No, mä olin varsinaisesti 2 vuotta niin sanotusti armeijan leivissä, että kun mä lähdin tammikuussa 1943 armeijaan, niin sitten elokuussa siirryttiin sitten varsinaisesti sotajoukkoihin Kannakselle ja siellä meni sitten suunnilleen vuosi ja sen jälkeen olin sitten vielä vankeudessa sodan loputtua niin, että marraskuussa sitten tosiaan pääsin Suomeen ja joulukuussa sitten vasta siviiliin. Että noin 2 vuotta meni siinä nimenomaan armeijassa, mutta sitä ennen olin ollut sitten suojeluskunnan kautta sodassa mukana kaikenlaisissa tehtävissä sitten kotirintamalla. Mikä oli sotilasarvosi ja muuttuiko se rintamalla? No se oli sillä tavalla, että olin sotilaspoissa jo ylentynyt joukkueen johtajaksi. Ja sitten kun menin varsinaiseen armeijaan, niin jouduin tietysti alokkaasta alkamaan ja olin sitten aliupseerikoulussa ja sain korpraalin arvon sitten, kun rintamalle lähdettiin. Ja korpraalina olin sen sota-ajan ja nyt sitten joskus siviilissä 10 vuoden jälkeen sitten ylennettiin alikersantiksi. Joo. Lähtikö ystäviäsi rintamalle samaan aikaan kanssa? No sieltä Huittisesta lähti yksi kaveri ihan niin kuin samaan lähetykseen, Simo Jaatinen. Ei silloin yhtä aikaa sieltä lähtenyt muita, mutta hän meni sitten Korjalle ja minä Kouvolaan, että siinä erosimme. Tulihan siellä sitten armeijassa hyviä tuttuja jo siellä koulutuskeskuksessa ollessa, että niitä osittain, meidäthän hajotettiin sitten, kun meitähän oli Kouvolassa koulutuskeskuksessa noin 2000, niin meidät sitten hajotettiin ympäri kannasta, että ei me oltu sitten niin kuin kavereiden kesken siellä varsinaisesti niissä joukoissa, vaan tavattiin sitten aina joskus vapaa-aikana, että jotkut rykmentit yksiköt muodostettiin niin, että koko se koulutuskeskuksen porukka oli niin kuin samassa, mutta me menimme täydennysmiehiksi, että sillä tavoin se ystäväkaarti hajaantui. Joo. Oliko ystäviäsi jo ennen sinua rintamalla? Pirkanmaalla minä en ollut varsinaisesti koskaan asunut silloin aikaisemmin, kun mä Huittisesta lähdin, se ei ole enää Pirkanmaata. Että minä tulin sitten Pirkanmaalle vasta siviilissä vuonna 1950. Joo. Saitko hyviä ystäviä rintamalla sodan keskellä, ja jos kyllä, niin miltä se tuntui, että auttoiko se ja tälleen? Anteeksi, en kuullut. Että saitko hyviä ystäviä rintamalla sodan keskellä? No kyllä siellä hyviä kavereita oli siellä Korsussa, kun asuttiin.
Mutta minä täydennysmiehenä jouduin sielläkin välillä vaihtamaan, kun oli miehistövajausta toisessa porukassa, että saman joukkueen sisällä vaihdoin sitten eri ryhmissä, että se vähän hajotti sitä ystävyyttä. Ja toisaalta sitten kävi niin, että ei me sodan jälkeen sitten juuri tavattu, oltiin sitten ihan eri puolilla Suomea, että en mä ollut juuri ollenkaan niiden kavereiden kanssa tekemisissä sitten, jotka olivat kavereita siellä korsuelämässä. Miltä se niin kuin tuntui, kun sait ystäviä, että auttoiko se siellä rintamalla? No kyllä, siellä semmoinen kaverihenki oli ja pääasiassa tietysti se oli ajankulua sitten soittaa suuta ja niin päin pois. Ei siellä ollut paljon erikoista mahdollisuus tehdä, kun minä olin koko ajan etulinjassa silloin sen ajan, minkä olin rintamalla, etten ollut semmoisessa niin sanotussa lepovuorossa, jossa on mahdollisuus harrastaa erilaisia asioita, että minä jouduin asumaan siellä ahtaassa korsussa ja siinä ei sitten ollut kovin paljon niin kuin ajanvietemahdollisuuksia monenlaisia silloin, kun ei ollut vartiossa eikä muissa tehtävissä, niin lukemista oli sitten ja suunsaittoa. Ja kyllä me lauloimme siellä kovasti sitten myöskin. Ei meillä ollut edes radiota, mutta aina jotain opittiin lomalla käydessä, uusia laulujakin ja niitä sitten lauleskeltiin siellä porukalla.